Varoitus, kerho numero 36, Teemu Lukkari. Palloveikot vaihtaa kentälle 3-3, Oskari Hinkkanen pois, 26-26, Niko Kallekoski. Lopputuloksia. Onko pallokisat 1-0? Maarjamäessä pelataan 0-0. Jippo Ops 2-1. Aka Oulu 4-0. Viikkarit SIK 0-2. Vaasan IFK PK 37 4-2. Tässä
Älä tee mulle noin. Mihin mä olet koskettu pellittikseen? Varoitus Lauri Hakala. Ei, vaan
Varro! Kerho 07 vaihtaa, kentällä 43 etu, Takala pois, 36 Teemu Lukkari. Pallonenkat vaihtaa, kentällä 9 Nieen. Niin, kuka se on? Vaihtala pois, 11 Elvassa, mulla ei sinen. Pikkoja ylös!
Varoituspallo, veto 3, Oskari Inkkanen. Mikko seuraa tilannetta.